on tässä videossa puufarmin tässä mun parhaassa maailmassa. Jos on tulee maailman paras maailma. Varmaan tiedätte sen videon, kun mä aloitin rakentamaan tämän maailman isoimman talon. Semmosen jättitalon. Joo. Tästä noin kananmunat. Jos me laitetaan tähän kuutioon, niin ne kanat ei voi, mutta mä voin vaan hyppiä pois. Mä unohdin, että mä voin tehdä noin. Törs pelastanut multa aika paljon aikaa. Koska mä olisin mennyt tänne ja sit jos kana olisi, niin pitäisi ottaa tuosta. Kattokaa, ei pääse. Eikä muutkaan pääse, kun tässä pitää hypätä. Ja just joo. Ei tullut yhtään kanaa tosta. No, alkaa tuolla yö nähtävästi. Ai niin joo, mä tein tämän, mä unohdin jo. Eli tarvin puuta. Koska mä haluan laittaa laattoja siihen. Miten se on se portaat sinne? Se on niinku taivaalle. Minä rakennettais? Rakennetaan se tähän. Mä otan noin jakat kyllä pois tosta. Eläin korkea olisi hyvä. Taas tosta. Mä rakennan tämmösen jutun. Se on tämmönen, että se on portaat tälleen. En mä tiedä mikä se on. Se on vaan mehiläispesä. Mennään hakkaa puuta. Tarvin ruokaa. Wow. Ups. Toi lehmä on oikeesti melkein nopeampi kuin minä. Laitetaan ne tänne uuniin. Emme tarvita paljon puuta tähän. Tehdään vaan semmonen puufarmi vaan. Se on vaan ihan normaali puufarmi. Siinä on mitään erikoista. Tää ei oo ihan tarpeeksi tää kuusi. Tarvitaan vähän lisää. Ja mä tarvin. Kaivetaan.
Eli missä tuolla se meni on? Mä rakennan tätä jollain seuraavalla videolla tätä jättijuttua tässä, mutta toi näyttää ihan sika isolta verrattuna. Se on niinku tää on tuplasti isompi tämmönen jättikuutio. Mitä normi 16 pikseliä. On tässä 16. Elikkä tässä tulee tuplasti, tässä tulee kaksi kuutiota päällekkäin. Se olisi näin iso. YKK 4 5 6 7 8 9 10 tolle. Tää on tarpeeksi ainakin. Mun tehdä arkuunkin vielä. Tehdään näistä aluksi arkku. Ja laittaa tänne kaikki mun jutut. Näitä mä en halua. Mä tarvin kyllä hiekkaa tähän, mä voin laittaa ne jonne. Tästä noin. Me tarvitaan näin paljon, mutta ihan samaa. Hyvä, että on näin paljon ainakin. Me tarvitaan vähän lisää kuin jos tehdään. Näitä portaita. Tuolla ne portaat on. Eiku... Minä vissin mun portaat. Käytyks meni jo? Vai? En mä tiiä. Eiku joo, taisin mä käyttää. No, ihan sama. Näin tehdään ympyrä. Mitä siirrä saattaa, kun tuossa on toi mehiläispesä vieressä. Näin voi tehdä ympyrä Minecraftissa. Laittakaa tollain. Tai no ihan sama. Teen tälleen. Näin. Voi ison te haluatte, mä haluun tälleen. Sitten alatte vaan tekee tälleen. 4 tähän. Oh, täällä on yö. Mä en edes tajunnu. No mitä? Älekkä. Te teette näin. Oho, ei tohon. Sitten laitatte 3 2 1 2. Näin. Eikö se ookin hyvä? Tää tuntuu vähän pieneltä. Ihan sama. Tän tähän, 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 tähän. Tähän saa vaan 4 puuta. Mä tein semmosen, vielä laitan tohon maahankin vähän puita. Tolle voi tehdä ympyrää, sit voi tehdä niin ison kuin sä haluut. Ja sä et usko, niin koita vaikka. Tee vaikka 30 miljoonaa. 30 miljoonaa. Taas soihtu keskelle ja bum. Noin. Tuossa on meidän bowfarmi. Eli tehdään kyllä parempi sokeriruokofarmi tästä.
Katsotaan, että tuolla olisi ollut aattelua, mutta ei se oo, ei sillä oo. Rikotaan vaan kaikki. Mä teen täs pari farmia, vaikka. Mä en tiennyt, että toi puufarmi oli noin pieni. Näin tehdään sokeriruokafarmi helpolla, helposti. Sä vaan tee näin. Tarvit hiekkaa tähän. Tai. Ja. Tai tällä hiekalla se menee nopeammin, mutta sun pitää olla kuutio tuolla alla. Niin joo. Kannattaa käyttää tätä hietaa. Tai muuta. Ketä se on meidän sokeriruokoa varmin alku. Kattokaa kuin paljon sokeriruokoa mulla on. Sit sä voi ala laittaa tähän ja... Sä voit tehdä näin, ei haittaa, jos sä vaikka teet noin sitten. Mä näytän, mitä te voitte tehdä. Te menette tänne, sitten vaan rikotte ne. Ja sit jos jotkut menee veteen, sä vaan met kerään ne. Nyt ei mennyt veteen kyllä yhtään. Eiku meni sinne pari. Elikkä... Tässä on sokeriruokaparvi. Me tehdään vielä isompi. Älä huoli. Tässä pitää tulla maailman hienoin maailma, niin tässä pitää olla kaikki farmit. Jos joo, mun pitää mennä hakemaan lisää. No, mä hain hiekat ja sokeriruoka mun taloon. Täältä, talolta. Otetaan parissa. Ai ei mulla oo sokeriruokaa täällä. No mielestä mulla oli kyllä täällä. Okei, eikö mä oon käyttänyt ne jonnekin? Mä tiiä. Meniköhän ne portaat meni? Eiks meillä ollu enempää portaita? Mitä kattoo tää video? Että oliko mulla. Ai niin, mihän mä en oo saanut vielä tää valmiiksi. Mä unohin. Me tarvitaan sokeriruokoa siihen, että me saadaan lumouspöytään kirjat. Kun me tarvitaan nahkaa ja tätä niin sokeriruokoa, niin meidän pitää olla iso farmi. Ja mun mielestä voi myydä... Joo, voi myydä paperia niin yhdelle kyläläiselle, niin sen takia mä tarvii ihan sikana. Saan loputtavasti emeraldia. Bedrock on vähän erilainen, mitä mä nyt pelaan, sitä ei saa tälle. Ja vaan saa vaan läppärille. Tää nimi on Bedrock Edition. Että se oikeesti saa mitään Bedrock. Et niinku, se on vähän erilainen. Että se voi tehdä niin helposti farmeja. Että se voi tehdä ihan farmeja javassa, mitä javassa. Eli, joo. Oho. Ei kannata tehdä noin, että sä spämmäät sitä hiirtä, kun sä teet näin. Noin, näettekö, eihän tullut yhtään tuota virhettä. Laitetaan tähän vaan vielä. Ja sitten, tää on paras juttu. Sit kun ne kaikki on kasvanut, niin sit sä vaan voi rikkoa ja mieti kuinka paljon sä saat sitä. Kattakaa nyt kuin iso tää on jo. Mä haluun säästellä tätä nyt ainakin. Tää on jo iso valmiiksi.
Mitäs kun etsii kylää? Näettiin kylä. Kanan. Noin. Nyt otettiin mun koordinaatit ylös. Mä teen sängyn mukaan. Lammas. Tuossa on varmana puuta. Mulla on täällä vain joku miljoona mehiläispesää. Nätti kyllä. Toivottavasti ei ne oo kovin kaukana, kun mulla on täysin toi, kuin pitkälle mä näen, että mennään tosi pitkälle. Tää aluks sänky mukaan, niin otetaan se mukaan. Mä jätän nää nyt tänne. Noin. Mä kerään ruokaa matkalla myös. Mene suuntaan lähettäis. Lähetään tonne päin. Jos mä täällä ois kylä. Miettikää jos täällä ois joku kylä jonkun parin sadan kuution päässä. Toivottavasti kylä ei oo mun talon lähellä. Koska... Tai silleen jos se menee se kylä tähän, niin mun pitää rikkoa se koko kylätalo. Tai monta kylän taloa. Pitääks mä kylään? Mä en tiedä, onks toi kylää. Mä en oo käynyt täällä alueella koskaan, niin... Aina kun sä haluut huijata, niin kattokaa. Sä meet tästä. Se kysyy tätä, niin jos mä näytän joka video tän, että se on tää, niin sit sä tiedätte, että mä en oo enää, mä en huijaa. Jos mä huijaan, niin sit se ei enää tuu siihen. Sit sä et saa enää saavutuksia. Niin joo, te näette ton aina sitten joka. Kuttukaa tätä lumialuetta tuolla. Tuolla voisi olla kylä ihan oikeesti. Kattokaa, hyvä, mä olin sängyn, kun... Jos mä olisin etsinyt kylä, en olisi ottanut sänkyä, ja olisin vaan ajatellut, että mä löydän kylän jo, niin mä olisin jo... En olisi löytänyt. Voitko sä nukkuu pelejä? Ei, et sä voi, et sä voi. Et sä voi nukkuu pelejä. Toi olisi ihan sikahau. Okei, ui. Lähetään vielä vähän. Ai niin, mä laitetaan, jos me kuollaan, niin mä synnytään siihen, missä mun sänky on. Höh. Miksi tää vanha sänky? Mut jos mä rikon se sänky, niin mä en enää synny siihen, niin... Se on muuten hyvä juttu. Joo, ei mitään. Mulla on niin paljon hiekkaa. Mä teen tämmösen merkin, että mä oon ollut jo täällä. Kattokaa, kuin hyvä parkouraaja mä oon. Oho. Tähän noin, niin nyt mä tiedän, että mä oon ollut jo täällä päin. Hei, kattokaa. Aika jääkarhu. Het, onks toi kylä? Onks toi kylä? Onks toi kylä? Ei se oo kylä. Mikä tuolla on? Mä en tiiä. Nää kattoo. Kone. On se kylä! On se kylä! On se kylä! On se kylä! Mä näettekö? Jos me katsotaan vähän näin, niin te näette vähän tuolla. Tuolla reunassa. Sitten katsotte vähän. Tukaa tuolla päin. Niin kun tästä näkyy vähän tälleen. Sitä kylää. Tähän tästä tälleen me tietää, että mä oon jo käynyt täällä.
Kattokaa, on se kyllä. Kattokaa vaikka, on se. Mä löydettiin eka kylä tässä maailmassa. Kurpitsoi, kurpitsot on tosi kivoja. Kurpitsat. Mä ryöstän kaikki mitä täällä kylästä löytyy. Vaikka mä en edes tarvi näitä kurpitsoja. Mä annan niille näitä nuotioita. Kyllä kerran on täällä jääalueella. Mulla on aika paljon kurpitsoja. Kattokaa mikäs tää on. Täällähän on uuni. Tai toi on... Kattokaa, nää on silleen, ei täällä oo mitään, mutta täällä takana on niinku... Tää voi saada armoria. Kattokaa nyt. Näihin menee 7 rautaa yhteen, niin otetaan kaikki hyvät. Meillä on lehmäfarmi. Otetaan tääkin. Emme mitään jätä tänne. Paitsi nää lehmät. Joku on väittänyt, että täällä on joku salari täällä, mutta ei täällä ole mitään. Ne yrittää huijata, ne mukaan saisi enemmän tilaajia. Niinku, ne väittää, että tuolla olisi jotain, mutta ei siellä ole mitään. On mennyt niinku joku 500 kertaa jo nähdä. Otetaan eri värinen sänky. Toi näytti hienolta. No, totta kai me otetaan nyt kellokin täältä. Niin me jo käytiin täällä. Elikkä. Tästä. Otetaan ne marjoikin tästä. Mitäs täältä alas? Täällä ei ollut mitään. Täällä ei ole semmoista blacksmithia. Siellä voi saada timantti. Eiku! Heti kun mä sanoin. Heti kun mä sanoin. Se näyttää täältä. Kattokaa. 3, 2, 1. No ei täällä ollut timanttia. Mutta tää voi saada vaikka mitä hyvää. Tää voi saada rautaa. Kamppeita, timanttia ja tää voi saada vaikka mitä. Oli toi ihan hyvä, kun mä sain lisää armoria. Ajattelin, että olisi... Hei, jos sulla on tää, niin sä voit myydä sokeriruokoa, tai siis paperiin, niin kyläläisille. Ja paperi tarvii sokeriruokoa. Niin, me tarvitaan sokeriruokoa. Ton takia mä tein, kun mä sanoin, että sä voit. En oo vielä käynyt tässä. Mikä tää on? Tää on joku sekasokkela. Voi vetää tuosta noin kaikki. Otetaan vielä matotkin. Nää näyttää niin hienoilta. Saadaan myös matot. Täällä on vielä lisää matta. Ja mun miakka meni rikki. Kiva. Mä haluun erilaista puuväriä. Heti ekalla saatiin tää. Tai tokalla. Vai kolmonella. Jollain kolmonella. Hiiltähän me aina halutaan. Tai ehkä ei. Mä oon ihan missä se koti on. Ai niin, se on tosi lähellä joo. Pitää mennä vain joku tuhat. Ei kun pari sataa kuusi. Kattokaa kuinka monta kurpitsaa tää. En mä tarvii enempää. Niinku mä voin tulla tänne milloin vaan. Onkohan täällä enää mitään? Täällä alkaa tämmöset jättimäiset puut. Mitäisikö seikkailen tonne? Kuitenkin toi näyttää hienolta. Mennään seikkailemaan. Aika hyvä, me saatiin vähän armoriimikin meille ja me kurpitsoja ihan sekana muita juttuja.
Voin päivittää kaikki rakennukset, vaikka tämän kylän johonkin tosi hienoksi kyläksi. Kaikki niin tekee. Mä niinku aina kun mä katon, niin kaikki tekee niitten Minecraft-maailmassa tolleen. Ja tai ei ihan kaikki, mutta niinku aina kun mä katon, niin niiden maailmassa on, että ne päivittää jotain rakennusta. Joku teki. Mä olen tähän myös aavikkotemppelin tommoseksi samaksi, että maailman isoimmaksi. Wow, katsokaa kuin hienoa. Tässä on tommonen luola. Täällä on tämmönen ja tohon voisi tehdä jonkun sillan tonne. Ei täällä ole mitään erikoista, mutta tää näytti vaan niin hienolta. Me mennään ehkä kotiin, kun... Ei kun on mulle vaikka, kattakaa. Mä en tiennyt, mulla on 16 leipää. Ai niin, mä ryöstin tuolta kylällä. Mä unohdin, että mä menin kylään. Mä en muistanut, että mä menin kylään äsken. Mä ajattelin, missä mä sain 16 leipää. Mä oon ihan potti tossa. Elikö? Miksi tää maailma on niin hieno? Kattokaa nyt, täällä on... Niinku... Kattokaa nyt, täällä on... Tää on ihan sikahiala. Täällä on vaan... Täällä on vuori, mitkä on tosi iso ja se näkyy jo nytkin ihan sikakauas. Näin näyttää paljon paremmin. Kattokaa nytte. Kattokaa. Ah, mä menen tälleen näkki. Kattokaa. Tässä ei näy mitään. Kattokaa tätä. Kattokaa kuin hieno tää maailma on. Niinku tuolla on niinku tämmössä tasaisempaa. Tuolla on kuusi alueita. Ja niinku täällä on tämmösiä vuoria. Kattokaa nyt tätä paikkaa. Kuinkahan monta yötä mä oon jo selvinnyt tai päivää tässä minne? Sä näet ne päivät, jos sä huijaat. Mä en oo jo huijata. Tähän niin, yritetään, että mä en kuolla yhtään kertaa. Tässä maailmassa. Voin mä kyllä kuolla helpolla tässä. Mene. Ja mennään. Mene suuntaan. Mä oon mennyt väärään suuntaan koko ajan. Mun pitää taas vedä joku 1000 kuutiota, kun mä vedin väärään suuntaan. Mä pitää mennä tänne päin. Eihän se koti ole tuolla päin. Se on tuolla päin.
Päällä päin. Tälläin päin. Tälläin mun pitää mennä. Tälläin mun pitää mennä. Joo. Tän takia me tarvitaan puufarmi, koska me tarvitaan puufarmi sen takia, koska me tarvitaan puuta siihen jättitaloon. Tarvitaan siihen vähintään joku... Miksi mä menen aina väärään suuntaan? Tarvitaan siihen joku vähintään 100 stäkkiä puupölkkyjä varmaan. Maksimissaan 100 stäkkiä. Eli aika paljon. Jos me halutaan toi jättitalo, niin hyväks taloks. Siellä on kaikki lumauspöydät. Tai miettikää, jos mä tekisin maailman isoimman arkun. Joka olisi joku tosi iso. Katsotaan noin mun koordinaattei. Mä muistan, että se oli joku 1000 ja sit se oli joku toi... Toi asema on se joku 1100 ja toi toinen, mikä ei oo asema, niin se on joku, mikä on nyt miinus 200 tai jotain, niin toi niin, sitten sen pitäisi olla joku lähellä nollaa. Kattokaa. Aha. Mennään tästä. Mene. Niinku... Mä aloitin jostain 16 leivästä ja nyt mulla on vaan 7 leipää jäljellä. Mulla on vaan 4 leipää jäljellä. Mitä tää lehmä tekee tässä? Lehmä, kato mua, kun mä puhun sulle. Ai nyt sä ei! Se saa mennä tonne. Brum. Blum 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 blum. Bla bla blum. Ei, tässä kohtaa jossain. Se on tosi lähellä. Kohta nähdään se talo. Se on ton vuoren jutun takana. Tuolla! Näettekö? Vaan oli menossa tonne päin. Sehän on täällä. Eihän se ollut mitään. Se oli joku miinus 100. Miinus 100 jo jotain. Hyvä, mä tein nää tän polun tässä, niin mä voin vaan juosta tänne kotiin. Miten sä kanat on pomppinut täällä? Ei kattokaa, mun eka puu on kasvanut. Jee. 2 kananmunaa. Sori kanani. Aitaa mun uudet jutut alas. On tähän vaikka tämä ja tähän vaikka kello. Ai niin, mulla on mattoja. Mähän voin laittaa ne maahan. Mä laitan nää 3 mattoa. Jotenkin. Tähän niinku, että se olisi niinku joku polku.
Ja mulla ei oo ees tarpeeks. Tää näyttää hirveeltä. Kattokaa nyt. Mitä saada lisää näitä villoja?